sitten sisällä. Wow. Täällä meitä johdatetaan nyt sitten. Kyllä. Aha, no niin, päästään. Saatte mennä ensin ja siitä vaan No niin. pöydästä kiinni ja vähän päätä varoa. Vähän pitää. Wow. Onpa ihana paikka. Tullaan ihan tämmöiseen erilaiseen tunnelmaan nyt tuolta kadulta. Siis tää on kyllä ihan mieletön. Wow. Nyt me ollaan täällä vanhan kaupungin, voisi sanoa oikeastaan ytimessä, ja tultiin tänne alas kellariin. Täältä löytyikin aivan mieletön paikka, jossa heti kun portaat tuli alas, niin täällä rauhoittu. Ohana. On tämmönen saunatila. Jutellaan vähän täällä lisää. No niin, kerropas meille nyt minkälainen paikka täällä oikein on. No niin, tervetuloa tosiaan Ohanaan. Ja tää on tämmönen vähän reilu vuoden vanha puusaunalla varustettu tapahtumatila. Eli täällä voi tosiaan pitää tapahtumia, mutta voi tulla ihan myöskin vain saunomaan. Eli privasaunaa, yksityissaunaa ja tämmöisen jääkylvyn kerran. Eli semmoinenkin on mahdollisuus saada, että jos avannosta tykkää eikä välttämättä halua mereen tai järveen mennä, niin saa sitten vilvotella saunan yhteydessä. Mistä sä sait idean tämmöiseen saunaan? No ideahan minulla ei ole. Mutta sanotaanko näin, että mä mennään nyt näin. Eli sain elämäni ensimmäiset potkut. 33V. Joo. Ja sitten rupesin miettimään, että hei, että mitäs mä alkaisin tekemään. Ja sitten mä vähän selailin tuolla netin ihmeellisessä maailmassa ja katsoin sitten, että vuokrattavat liiketilat. Ja pisti silmään sitten semmoinen, että okei, 100 neliötä niin kuin vanhassa kaupungissa ja vuokra ei ollut mitenkään paha, että ei ollut tuhansia, että oli satasia. Ja siinä oli puusauna. Ja mä ajattelin, että mikä tää niin kuin on. Ja sitten mä ajattelin, että tuli vaan semmoinen intuitio, että no mä menen katsomaan sitä. En yhtään miettinyt, että onko mä nyt perustamassa firmaa vai miksi mä menen katsomaan. Sitten mä kuuntelin vaan sitä semmoista intuitiota. Ja pari päivää siitä eteenpäin niin mä tulin katsomaan tätä tilaa ja sanotaan, että tämä ei ihan ollut just tämän näköinen niin kuin silloin kun kiviseinät toki oli täällä ja niin kuin nämä kauniit kuviot ja niin kuin muut nämä kaaret ja tämmöiset, mutta täällä oli muun muassa niin kuin edellisen vuoden joulukuusi ja vähän kaiken näköistä roskaa. Tämä oli vähän niin kuin varastotila. Mutta heti kun mä tulin tosiaan tänne, niin kuin sanoin, tuli semmoinen, jotenkin niin kuin rauhoittu, että mä en tiedä, onko täällä jotain henkiä, jotain hyviä henkiä, koska tämähän on siis, nämä seinät esimerkiksi täällä, nämä kiviseinät, nämä on siis alkuperäiset. Eli nämä on ainakin 700 vuotta vanhoja. Joo. Eli täällä on, nämä kiviseinät on nähnyt varmasti aika paljon kaikenlaista. Niin mä tulin tänne ja sitten tuli heti semmoinen, että ei vitsi, että toi sauna ja kaikki. Ja sitten mulle tuli vaan se visio päähän, kun mä olin tässä, että no kokeillaan. Mulle tuli tästä hyvä mieli ja mulle tuli tästä semmoinen, mulla ei ollut mitään säästöjä, mulla ei ollut mitään, niin kuin just saanut potkut. Se ei ollut ehkä ideaali tila niin kuin aloittaa bisnestä, mutta vuosi on menty ja tyhjää viikkoa ei ole ollut. Et siis sanotaan, että se oli niinku semmoinen hyppy tuntemattomaan. Tämä on mun ihan eka firma. Minkälaisia ryhmiä sulla on käynyt täällä tai minkälaisia tapahtumia täällä on järjestetty ja mitä täällä voi järjestää? No siis sen nimenomaan se, että voi tulla ihan oman perheen tai kaveriporukan kesken, niin totta kai, mutta sitten täällä on ollut synttäriä, täällä on ollut ristiäisiä, polttareita, mutta enemmän ehkä semmoiseen niinku rauhallisempaan menoon keskittyvää. Et en sanoisi, että mulla esimerkiksi täällä on alkoholilupia, mutta se, että jos nyt niinku haluaa tuoda oman oluen, niin totta kai saa. Et ei se nyt Kiitos, että mainitsit tämän. Joo, koska se on ehkä mulle vähän semmoinen, että mä pidän sen mieluummin sellaisena rentona, että mä hoidan tämän tilapuolen ja sitten asiakkaat saa tuoda ruuat ja juomat. Et se on aika erikoista, mä tiedän, koska mä tiedän, että se on semmoinen, mitä monet tekee just siksi, että siitä saa hyvin katetta, mutta se ei vaan tunnu omalta, niin mä oon päättänyt sen sitten noin, että se on. Mitä tähän sitten kuuluu? Eli tässä on tämä sauna, puulämmitteinen sauna Kyllä. Ja tietenkin tämä miellyttävä miljöö tässä. Nämä kaikki kuuluu tähän näin. Kyllä, eli silloin kun asiakas tulee, niin
Tokihan aina saa esittää, ja mullekin on monesti saattanut tulla, että siellä varauksessa, kun menee tuonne varausjärjestelmään, niin sinne voi esittää jotain erikoistoiveita, että jos on vaikka just joku vuosipäivä tai joku tämmöinen, että hei, voitko ostaa pullo viiniä tai jotain tämmöistä, niin totta kai, tai joku tietty kukkapuska, joka nyt halutaan punaisia ruusuja, aina onnistuu. Mutta siis ihan siihen perus privasauna ja jääkylpypalveluun, niin siihen kuuluu pyyhkeet, eli mulla on semmoiset isot hammam-kylpypyyhkeet. Ei ole vielä kellekään ollut liian pieni. Et sanotaanko, että vaikka olisi kuinka pitkä ja leviä, niin mä oon ottanut semmoiset pyyhkeet, että se on kaikille passeli. Ja mineraalivettä, stilliä, eli siis suomeksi lähdevettä. Ilman kuplia ja kuplilla, niin molempia saa. Ja sitten mulla on täällä aina jotain semmoista hyvää, sanotaanko, että tämmöisen hyvän oman tunnon naposteltava, eli pähkinöitä, hedelmiä, joskus jotain makkaroita, riippuu vähän millainen porukka on tulossa, niin vähän sen mukaan haistelen, mutta kaikki tuo niin kuuluu. Ja toki sitten myös mä oon täällä paikan päällä, eli mä lämmitän tuon saunan. Siihen menee noin pari tuntia, kun sen lämmittää. Eli tämä tapahtuu ennen kuin vieraat tulee tänne. Eli silloin kun vieraat tulee tänne, eli asiakkaat, mä puhun vieraista kummasti, ne tulevat tänne, niin se sauna on jo niin kuuma. Se on noin 85 suurin piirtein. Ja sitten mä vähän siinä konsultoin aina alkuun, että ootko kokenut saunaa, pistetäänkö vähän lisää pökköä pesää vai miten tehdään. Mut joo, pyyhkeet, virvoketta, herkkuja tai tämmöisiä naposteltavia ja sitten se niin kuin minun paikallaolo, eli mä sitten pidän sen saunan niin kuin lämpimänä, eli ei tarvitse itse, ellei välttämättä halua puita lisätä, niin ei tarvitse. Eli mulla on tuolla oma sellainen toimistotila, missä olen. Käytännössä tässä ei niin kuin minua näe, jos ei halua, mutta monesti nämä asiakkaat, varsinkin kun tulee just jotain porukkaa, niin haluavat sitten kysellä kaiken näköistä. Mielellään minä sitten vastaan niihin kysymyksiin. Eli netistä löytyy? Kyllä, netistä löytyy. Joo, sieltä varataan suoraan ja sitten kyllä voi tulla tänne. Ja tämä on todellakin helposti löydettävissä, kun on aivan täällä, niin voisi sanoa, ytimessä. Kyllä, mutta sitten täällä aika nopsaa unohtuu, että missä sitä on, kun täällä ollaan tosiaan kellarikerroksessa. Ja vaikka ollaan kellarissa, niin on jotenkin ihana se, että täällä oli tosiaan korkeat katot, niin ei silloin tunnu, että on ehkä missään menee minnekään tyrmään tai ei sellainen mukava, että on vähän niin kuin suojassa kaikelta, että voi vähän niin kuin ottaa just semmoisen niin kuin oman hetken. Ja se on ehkä se, niin kuin se Ohanan, sanotaanko, että alkuun niin kuin ei ollut ideaa, niin ei ollut visiotakaan, mutta se visio tuli niin kuin jälkeenpäin. Mutta on just nimenomaan se, että kaikki me, ihan sama kuinka niin kuin upeasti ja hienosti on asiat elämässä, niin me tarvitaan semmoisia niin kuin hetkiä, että me voidaan vaan olla niin kuin omia itseämme niin kuin siinä niin kuin rentoutua, ja just se sauna, mikä mullekin niin kuin suomalaisena ja oululaisena, että järvenrantasauna ja kaikki tämmöiset, ne on niin kuin semmoisia, mitkä on ihan lapsesta, vauvasta saakka ollut tämmöisiä niin kuin tärkeitä asioita. Iso äitini muun muassa on syntynyt saunasta. No niin, vielä näitä perinteitä. Että... Kyllä, ja täällä on myöskin Viron puolella myöskin, se on ollut hyvin samankaltaiset saunaperinteet. Joo. Vihdat unohtuu, tai siis vastat unohtuu mainita. Niin, eli täällä saa täydellisen saunakokemuksen. Saa, ja täällä saa vihtoa. Joo, tää on erittäin hieno. Onko sulla vielä jotain lisättävää vai pitäisikö tästä vaatteet pois ja lähteä saunaan? Niin. Ei mulla kyllä tule mitään mieleen. No niin. Instagramit ja muut, ne voi varmaan laittaa johonkin, se on se Ohana Tallinn. Joo, Risto lisää niitä tonne noin alle. Mutta nyt tehdään niin, että lähdetään tästä sitten saunoon. Katsotaan minkälaiset löydyt me täältä saadaan. Niin, täältä löytyy sitten pesuainetta ja muuta. Kyllä, eli mulla on tosi tärkeää, oli ihan alusta alkaen se, että kun mennään saunomaan ja siellä hikoillaan kaikki nämä myrkyt pihalle niin sanotusti, niin sitten ei laiteta uudestaan sinne kehoon niitä myrkkyjä, niin kaikki mitä täällä on shampoit ja hoitoaineet ja vartalonpesuaineet, niin on orgaanisia, eli tämmöisiä luomuja. Niissä ei ole mitään, ei ole mitään haitallisia kemikaaleja, ja samoin kaikki täällä, kun mä siivoilen näitä saunoja ja muuta, niin mulle on tärkeää henkilökohtaisesti, että ei mitään semmoisia niitä semmoisia vahvoja kemikaaleja, että ei ole mitään semmoisia vahvoja tuoksuja tai muuta, että kun luonnollisimmillakin menetelmillä saa puhtaaksi, että nyt täällä tuoksuu semmoinen niin luonnollisen puhdas eikä niin kuin uimahalli, niin se on tosi tärkeää.
Tämä se on ihana paikka. Täällä pääsee rauhoittumaan. Jääkaupungin vilinä ja vilske. Aivan huumaava tuoksu tulee täältä. On kyllä monennäköistä kukkakimppua. Ja väriloisto on kyllä niinku kerta kaikkiaan ihana tämmöisenä marraskuisena maanantai-päivänä. Täällä kukkaloistossa Amsterdamiin tai Tallinna. Hei, otetaan tuota Bolttia ja lähdetään Rocca al Mareen. Näin me saavuttiin Rocca al Mareen. Mennään tänne kauppakeskukseen sisälle. Me ollaan tässä nyt sinisellä ovella ja mennään kattoo minkälaista täällä kauppakeskuksessa on. Näin, täältähän löytyy monenmoista kauppaa ja ravintolaa. Ja näköjään täällä on parkkipaikka. Joo. Tää on aika iso. Ja mehän suunnistetaankin heti tonne yläkertaan. Siellä näkyy oleva ravintoloita, niin oiskohan se pikkuhiljaa jo sitten välioluen paikka. Näin, meillä on nyt täällä nämä ravintolat. Katsotaan, olisi lounasaika, niin mennään katsomaan, löydetäänkö me joku mukava paikka täältä. Täältä löytyy tuttu ja turvallinen Tommin grilli. Ja lounas näyttäisi olevan aika edullinen, joten eiköhän me mennä kokeilemaan tää. Mä otin lounaaksi tämmösen tonnikala pokebowli, joka näyttää erittäin hyvältä. 7,80. Ei ole siis hintakaan paha. Kuuluu leipä ja vesi. Välioluet maksettiin kyllä ihan erikseen. Mutta erittäin hyvältä näyttää. Hyvä lounas. On kyllä hyvä.
Olipas oikein mukava visiitti täällä Tallinnassa. Heti kun aloittaa aamun tuollaisella rauhallisella saunomisella, niin koko päivä tuntuu aika paljon levollisemmalta. Me ollaan nyt täällä torilla. Tori on vielä aika tyhjä, kauppiaista tyhjä, mutta parin viikon päästä täälläkin alkaa sitten joulutori. Kiitoksia, että olitte seurassa. Tää oli tämmönen pikainen visiitti Tallinnassa, mutta kyllä me vielä jouluksi tehdään jotain spesiaalia. Kiitoksia, moi moi!